Tervehdys! Eilen julkaisin kanavallani videon niin sanotusta Ortselin tapauksesta, jossa kyse oli siitä, että 14. syyskuuta 1939 Tallinnaan saapui puolalainen sukellusvene Ortsel. Se oli Puolan asevoimien sukellusvene, joka oli osallistunut Saksan vastaisiin sotatoimiin ja vahingoittunut niissä. Merellä ollessaan sukellusveneen kapteeni oli sairastunut ja tilanne oli se, että sukellusvene oli vahingoittunut ja kapteeni tarvitsi sairaalahoitoa. Niinpä puolalaiset sitten purjehtivat Tallinnaan. Vuoden 1907 tehdyn Geneven sopimuksen mukaan heillä olisi pitänyt olla vapaa pääsy sinne satamaan tällaisessa poikkeuksellisessa tilanteessa, ja virolaiset ottivatkin heidät 14. päivä vastaan. Mutta mitä sitten tapahtui? Saksalaiset alkoivat painostaa virolaisia, tarkalleen ottaen Tallinnan Saksan suurlähetystö, ja niinpä sitten 15.9. Ortsel ja miehistö ne internoitiin, vaikka se oli kansainvälisten sopimusten vastainen toimenpide. No, puolalaiset eivät jääneet lepäämään laakereilleen, vaan siinä salassa sitten valmistautuvat uuteen purjehdukseen, mikä oli suorastaan, voisi sanoa, että tämmöinen elokuvan arvoinen suoritus, koska virolaiset veivät sukellusveneeltä kaikki suunnistustarvikkeet ja välineet, ja niin tilanne oli sellainen, että he eivät tienneet, että kuinka olisi pitänyt sieltä päästäkään pois. Mutta puolalaiset sitten neuvokkaasti kalastuksen varjolla kartoittivat sataman alueen, missä oli kuinkakin syvää vettä tarjolla. Ja purjehdusiltana sitten sattumalta sataman valotkin pimenivät ja puolalaiset pääsivät sitten luikahtamaan pakoon. No, tässä kuitenkin tilanne oli se, että virolaiset olivat asettaneet vartion veneelle, ja osa näistä vartijoista saatiin houkuteltua toisaalle hämäyksen avulla, mutta 2 vartijaa sitten jouduttiin houkuttelemaan sukellusveneeseen sisälle, jossa sitten ilman suurempaa väkivaltaa tämä 2 virolaista vartijaa vangittiin. Tässä edellisessä esityksessä en vastannut siihen kysymykseen, että mitä oikein tapahtui, kun puolalainen sukellusvene sitten livahti Tallinnasta merille. Sieltä sitten mutkien kautta saavutti Britannian ja loppujen lopuksi taisteli brittilaivaston rinnalla saksalaisia vastaan upottaen yhden kuljetusaluksenkin ja sitten katosi kesäkuussa 1940. Mutta mitä oikein tapahtui Ortselin mukana viedyille virolaisille vartioille? Virollehan tämä oli ikävä skandaalinpoikainen, joka sitten alkoi kasvaa kasvamistaan. Saksalaiset eivät luonnollisestikaan ole tyytyväisiä siihen, että puolalainen sukellusvene pääsi livahtamaan. Ja toisaalta sitten Neuvostoliitto, joka oli tässä vaiheessa sitten itsekin liittynyt sotaan ja hyökännyt Puolaa vastaan, niin Neuvostoliitto esitti ja väitti tämän Ortselin tapauksen perusteella sitä, että Viro ei itse asiassa ole mikään puolueeton maa, vaan Baltian maiden alueella ylipäätään piileskelee näitä puolalaisia sukellusveneitä ja muita laivaston välineitä. Viro joutui tämän takia hankalaan paikkaan ja virolaisessa lehdistössä myöskin spekuloitiin siitä, että mitä oli oikein tapahtunut näille vartijoille, jotka olivat puolalaisten mukaan joutuneet. Oli kiistatta totta, että 2 virolaista vartijaa oli kadonnut ja pian sekä saksalainen että virolainen lehdistö spekuloi sillä, että puolalaiset ovat ehkä sittenkin tappaneet nämä vartijat, jotka näyttävät tulleen kuin maan nielemiksi. Mutta tämä on yksi niistä tarinoista toisesta maailmansodasta, jossa kuitenkin on tältä osin onnellinen loppu. Nimittäin puolalaisilla oli pitää intressejä surmata näitä virolaisia vartijoita. Hehän olivat saaneet sen, mitä tarvitsivatkin, korjausapua sukellusveneelle. Kapteeni oltiin saatu sairaalahoitoon ja tämä internointi oli selkeästi tapahtunut suurvaltojen painostuksesta, jotenka puolalaiset ymmärsivät, että tässä nyt ei kannata ehkä virolaisista vihollisia tehdä tällaisessa tilanteessa. Niinpä tämä sukellusvene sitten oli purjehtinut Ruotsin rannikkoalueen läheisyyteen ja siellä sitten laskivat vesille kumiveneen, antoivat vartijoille riittävästi ruokaa, vaatteita, että nämä pystyisivät turvallisesti melomaan tuotannon rannikolle, ja näille annettiin myöskin joka kummallekin 50 Yhdysvaltain dollaria, koska puolalainen miehistö uskoo, että nämä olivat palanneet
vedenalaisesta maailmasta ja ansaitsivat kotiinpaluun ykkösluokassa. Ja niin nämä virolaiset vartijat sitten vapautettiin ja he sitten selvisivät tästä koettelemuksestaan. Sukellusvene Ortselin miehistö siis onnistui väkivallattomasti ilman kuolonuhreja tai loukkaantumisia pakenemaan Tallinnan satamasta ja saavutti sitten loppujen lopuksi hankaluuksien kautta Britannian rannikkoseudun ja liittyi siellä sitten taisteluun saksalaisia vastaan. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan.